Älä ole vanhanaikainen. Älä ole ruosteessa. Uusi komposiittiraudoite. Kohderyhmä. Betonitehtaat, sokkelimuottien valmistajat ynnä muut. Yhteistyökumppanit, Hämeenlinnan Ohutlevykeskus, Itella, Business Continent. Arvolupaukset. Yli 3 kertaa lujempi, yli 4 kertaa kevyempi, vähentää valmistuskustannuksia, kuljetuskustannukset pienenee. Osaaminen. Myynti, markkinointi, maahantuonti, kehitystyö. Mulla piti olla tämä esimerkki, se on ihan sama, vaikka otetaan sen